vali aqui. Joga, vittu starán. Viisus tiedon. Davar, kuca. Davar. Vir. iPhone 7. 7, bravo, Zetas. Mari, moi. Mä näen lääkellä vois. Nää. Se voidaan avarokki. Se voidaan avarokki. Mas näin kun. Puhuin teidän. Mas näin. Viittikö sitä saada? Koki. No, ei. Kiitovi pelata. Tässä on sama pakasen kaksa kiinnostaa vanassa. Kaikessa lähtsän. Mutta sitten lähdetään. Idemo. Zdravo.